tuollessa välissä kurua. Hito on hyvä loskalumi. Tää on tosi niinku... Tää on kyllä tarvelluttaa aika kovasti. Mutta me menen tonne ylemmäs vielä kattoo. No on sillä vielä se kyllä. Sillä on se himo siihen homma. On kyllä käsittämätön. Teillä riittää tonne sitä hinkua siihen laskemiseen. Mitä tehdään jo varmaan 20 vuotta. Ai, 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 ai. Antti on todella kotona, kun se on reissussa. Sillä lähtee jotenkin semmoinen ressikin pois saman tien, kun se pääsee laskureissulle. I think it's good. Looks really good. Mm. So much snow in the gully. Topissa ollaan. Kun tulee kyse lumilautailusta ja minun lumilautailusta, niin ne on välistä todella itsekäs ja sellainen tyyppi, että mun ratkaisuja laskijana on välistä vaikea muitten ehkä ymmärtää. It's so much planning and preparation in the background, and I think that's one of his advantages, because he had runs that he had talked with me for 2-3 years to discuss what type of conditions we need to be able to do it. Tavallaan itseäni kohtaan niin kuin eniten odotuksen ja mä epäonnistun, niin mä alan miettiä, että pystyykö meikä täyttää sitten, kun ne kelit tulee hyväksi, niin niitä mun itselle asettamia tavoitteita. Yhden idean eteen on valmis tekemään niin paljon duunia, että millä mulle oikeastaan on joskus enää väliä. Pakko myöntää, että siitä on tullut mulle ihan täyspäähän pinttymään.